kyllä se tappio sen näköinen, että tavara on, mutta kaksi vapaa. No, vapaapidike tarvittaisi. Pakko kyljetä rantaa se. Vavat, GoPro, Vision ja Aquahandle, siellä mulla on järkkärit ja pihdit sun muuta tavaraa, siimakoria. Hyvinhän näin mennään. Katsotaan saadaanko taimen. Se maksaa kuin 60. Tässä onkin aika kiva riutta, näetkö? Tosta menee tuonne kivelle saakka. Kahvi, tuli keitettyä. Ui! Herkku kahvi, niin laskeas pulat meritaimen hommista ei tuolla. Eiks vaan? Kyllä! Hyvät evät, niin kuin sanotaan, pelastaa huonommankin kalareissu, mutta vaikka siihen taimet tulis, niin mä sanoin, että tää on hyvä reissu. On, on. Niin netti päivä. On. On hyvä. Ainakin lämmintä. Joo, hyvä. Niin, sulla on toi näyttö tuolla, joo. Jaha, saisiko ottaa purujen joukkoon?